niin tytöt, nyt ollaan harjoiteltu peruslyönnit, lentolyönnit ja syöttö. Nyt otetaan tämän tunnin teemana on 2 uutta lyöntiä, eli hyökkäyslyönti tai lähestymislyönti. Se on linkkinä toimii peruslyönnin ja lentolyönnin välillä, eli takakentältä verkolle on pitkä matka, eli meidän pitää käydä kerran lyömässä tuossa puolesväliskenttää pallo, jotta me päästään sitten verkolle lyömään lentolyöntiä. Ja se toinen uusi lyönti on iskulyönti. Eli sitten kun me ollaan verkolla, vastustaja yrittää meidät ylittää sillä pallolla, eli tulee niin sanottu koholyönti, niin me otetaankin se ilmasta ja isketään se pallo pois, eli iskulyönti. Hyvä. Ei muuta kuin aloitetaan ja menkää sinne, mä näytän, että mitä me lähdetään tekemään. Iskulyönti kämmeneltä, se on ihan normaali kämmenlyönti, mutta se lyödään, kun vastustaja lyö lyhyen pallon tai epäonnistuu, niin että pääsette tulee lähemmäs, eli me halutaan vähän... Voiko siinä niinku katsoa, että syöttöruudun pohjalle vai kuinka mikä on se etäisyys? No se, että kun sä huomaat itse, että nyt mä oon täällä näin pitkällä jo, että mun on pakko tulla tänne, niin sitten lyödään tästä ja jatketaan sitten verkolle, että päästään sitten lopettaa se lyönti, koska jos mä jään tähän näin, niin se pallo pomppii mun jaloissa ja jos se menee tonne sivuun, niin mä en ehdi. Eli tässä on niin kuin no turning back point, eli tästä se on pakko mennä eteenpäin, halus tai ei. Muuten ollaan pulassa. Niin lähdetään vuorotellen. Niin mä lyön sieltä vähän korkeamman lyhyen pallon. Pyritte lyömään hartio-lantio korkealle tältä väliltä. Joo, ja ei mitään eroa. Te lyötte edelleen, se saatto menee tänne ylös. Vaikka se pallo olisi korkea, niin silti me lyödään ylöspäin. Jos lyötte alaspäin, niin se on verkossa. Hyvin helposti. Ja tullaan lyömään yksi pallo ja sitten kierretään tästä vasemmalta uudelleen. Eli yksi lyönti ja se heti seuraava. Siitä lähtee, tuut vastaan. Noin. Ja sitten mennään alta pois. Siinä oli... No niin, hyvä. Ja sitten molemmat vähän madaltaa lyöntiä, pikkasen antaa mennä kämmen. Noin. Loistavaa, hieno. Ja Sari. No niin, siellä löytyy korkeus. Nyt katse pallossa ja tullaan vastaan. No niin, hyvä. Ja muistakaa, lyödään ylöspäin, jotta me saadaan se kierre siihen. Erittäin hyvä. Eteenpäin, jolloin se kierre haluaa tuoda pallon alas. Hyvä. Ja nyt Sari katsoo palloa ja mua kohti. No niin, lähellä. Tuut siitä osumasta läpi. Näin. Eikä tarvi lyödä. Hieno. Hyvä Sari, siinä oli taas hyvä. Siinä vähän lähellä. Ihan normaali kämmen. Alhaalta lähtee ja lyödään ylöspäin. Näin. Alhaalta lähtee, saatto ylös. Just. Alhaalta ja ylös. Näin. Ja saatto ylös. Hyvä. Okei. No niin, tytöt. Hyökkäyslyönti meni hyvin. Ja nyt hyökkäyslyönnissä tärkeää on, että sitä ei aleta lyömään liian lujaa. Te olette puolesväliskenttää, jolloin kiitorata tuolla on myös lyhyempi, eli menee helposti pitkäksi, vaan rauhallisesti lyödään se kenttää ja tullaan verkolla. Ja nyt tämä viimeinen uusi asia, mikä meillä on iskulyönti. Eli kun me päästään tänne verkolle, niin välillä vastustaja yrittää lyödä koholyönnin meidän yli, eli että me lähdettäisiin hakemaan sitä palloa tuolta takalta. Sen sijaan me otetaan se ilmasta iskulyöntinä. Ja nyt iskulyönti muistuttaa hyvin paljon syöttöä. Jos sä vähän Sari väistät, niin syötössähän oli se takaheilahdus, kun viedään mailla taakse, niin iskulyönnissä mailla viedään suoraan selän taakse tästä edestä. Ja se mikä on tärkeää, kun iskulyönti tulee, tai koholyönti, niin käännetään kylki ja mailla menee taakse. Eli oikea kätisillä oikein jalka taakse ja mailla heti taakse. Tuosta suoraan ylös. Ja sitten kun liikutaan pallon alle ja lyödään pallo kenttään ja 15-0. Hyvä. Sitten harjoitellaan ja otetaan niin, että 4 iskulyöntiä ja sitten vaihdetaan. Okei, ja Sari aloittaa. Maila heti sinne taakse. Hieno, just näin. Liikut pallon alle. Näin, täällä pikkasen tuulee, niin se tuuli vähän vie sitä palloa, niin se pitää olla tosi skarppina. Loistavaa, hienoa, just näin. Eli tämä lyönti on se, millä lopetetaan piste sitten viimeistään, kun tullaan verkolle. Ja sitten päästät pallon vähän itseäsi päin pidemmälle.
noin, niin se heittää sen pallon myös näin. Loistava. Hei, teidän pitää tulla verkolle koko aika ja toivoo, että vastustaja lyö koholyöntejä teille. Ja ei mitään, katsot palloa, liikutalle. Vielä yksi. Katsot. Noin. Hyvä. Noniin, nyt me ollaan käyty kaikki tärkeimmät lyönnit tenniksessä läpi. Eli peruslyönti, lentolyönti, syöttö, hyökkäyslyönti ja iskulyönti. Noniin, nyt se on tässä. Kiitoksia.